Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi. No niin, tervetuloa tänne Kups FC Kööpenhaminan ottelun ennakkoleisistötilaisuuteen. KPn palloseurata paikalla päävalmentaja Jani Honkavaara ja joukkueen kapteeni Petteri Pennanen. Aloitetaan päävalmentaja Jani Honkavaarasta. Kun puhutaan FC Kööpenhaminasta, niin sinällään joukkue ei tarvitse varmaan hirvittävän paljon esittelyä. Aika valtavan kokoinen haaste Kupsille. Joo, siis Tanskan jättiläinen, eli Tanskan menestyneen seura, vaikka ikään kuin on ollut olemassa aika vähän aikaa, mutta todella kova joukkue, tehnyt kovaa jälkeä Euroopassa. Viime kausi ehkä Tanskan liigassa oli pienoinen pettymys, mutta kuitenkin niin kuin todella laadukkaasta joukkueesta puhutaan, ja joukkue on vielä vahvistanut rivejään niin kuin meitä kohdatakseen tai meitä varten. Niin, itsellesikin tulee nyt tietynlainen debyytti myöskin Eurooppa-peleissä, niin mitenkä iso henkilökohtainen ja tietynlainen merkkipaalu tämä sinun valmentajaurallasi on? No totta kai se on, mutta jotenkin tähän on vaikea suhtautua sillä lailla eri tavalla kuin normaaliin peliin, että ehkä me ollaan tavallista enemmän skauttaamista tehty, kun on tavallaan joukkue, jota ei tunne niin hyvin, niin se on ehkä ollut se isoin muutos. Se tietysti sikäli eronnut Veikkausliigapelistä, että nyt meillä on ollut aikaa valmistautua, että Veikkausliigassa yleensä pelit tulee nopeammin, niin nyt on ollut tosi mukava valmistautuminen ja hyvin on saatu tietoa vastustajasta. Mutta on sitten totta kai valmentajanakin hienoa päästä kohtaamaan tuollainen joukkue. Ja kyllähän me tosiaan vähän esimakkoja siitä saatiin silloin Turkin leirillä, että kohdattiin tämmöisiä vastaavanlaisia joukkueita. Itse asiassa Serifi pelasi esimerkiksi samassa lohkossa Eurooppa-liigassa viimuna Kööpenhaminan kanssa. Ja sillä lailla niin kun luottamusta se totta kai herättää, että mekin Serifille pystyttiin laittamaan kampoihin samalla kun Serif laitti Kööpenhaminalle Eurooppa-liigan lohkossa viimuna kampoihin. Niin, jos vähän palataan noihin Turkin leiritapahtumiin, niin mitenkä paljon noista otteluista, tuosta leiristä ja noista harjoitusotteluista sitten pystytään konkreettisesti ammentamaan tällaiseen tietynlaiseen huomattavastikin suurempaan kamppailuun? No on se, me ollaan kyllä ammennettu niistä leirin peleistä niin kuin aika paljon, että kyllä me saatiin siellä tosi hyvää oppia. Se oli meille äärimmäisen tärkeää, että valko-venäläinen Solikorski niin näytti jo meille, että mitä nämä tavallaan nämä europelit vaatii. Että tietyllä tavalla pitää pelata yksinkertaisesti ja samalla laadukkaasti. Sitten meillä oli voimakkaasti niin kuin, tai pallollisesti paljon vahvempi joukkue eli Sheriff vastassa, niin siihen oli helppo valmistautua. Tietysti tiedettiin, että mitä se peli tulee olemaan, ja sillä lailla valmistautuminen ja pelisuunnitelma meni siinä pelissä nappiin. Ja se me pyritään totta kai toistamaan, mutta kyllä me ollaan palattu monta kertaa siihen, että kun toi Sheriff-peli voitettiin, että mitkä palaset siinä kaikki osui kohilleen, ja sitähän se meitä vaatii niin kuin tässäkin pelissä. Veikkausliigassa oli hieman ehkä vaikeampi kesä kuin nyt alla, mutta toisaalta edellisessä ottelussa liigan puolella tuli myöskin henkisesti varmaan aika tärkeä voitto Interistä. Minkälaisessa vireessä joukkue tällä hetkellä liittää? No, totta kai se vire aina peilautuu niihin sarjan tuloksiin, ja se oli ihan selvää, että kesäkuussa olisi voitu enemmän ottaa pisteitä. Välillä oltiin epäonnekkaita, välillä oltiin vaan huonoja. Kyllä sinne mahtui niitä huonoja puoliaikoja Honkaa vastaan, Lahtea vastaan, niin sinne mahtui niitä huonoja puoliaikoja, millä sitten oikeastaan mihin sitten oikeastaan peli hävittiinkin. Mutta sitä se on, että vähän meillä on ollut vastoinkäymisiä, ja kyllä niitäkin tarvitaan, että joukkue kasvaa. Ja mun mielestä mitä me osoitettiin tai tehtiin tuolla Turussa, niin se oli mun mielestä hyvää joukkuepelaamista. Ja sillä me saatiin se tulos sieltä, ja nyt on niin kuin oikeastaan sama tilanne edessä. Jos nyt sitten enää siirretään katseet ihan konkreettisesti tuohon huomiseen illan kamppailuun, niin millä tavalla Kups lähtee tuohon huomiseen kotiotteluun pelaamaan? Varmaan odotettavissa on se, että Kööpenhamina on aika pitkälti pallossa kiinni, mutta mitkä on sitten ne omat aseet, minkälaista jalkapalloa Kups lähtee huomenna näyttämään? No se on ihan selvää tosiaan, että varmaan me puolustetaan pitkiä aikoja, ja sen puolustamisen pitää toimia, mutta sanotaanko näin, että se pitäisi lähteä niin kuin tietyllä tavalla hullu rohkeasti ja samalla aika lailla tehdä hyvin niitä perusasioita, että jos ei niin kuin mitenkään lähde Kööpenhaminaa yllättämään tai mitenkään ei lähde heitä horjuttamaan, niin eihän he sitten ylläty tai horju. Että kyllä meidän pitää pyrkiä olemaan tietyissä tilanteissa todella aggressiivisia, tietyissä tilanteissa todella rohkeita. Ja sitten
tietyissä tilanteissa meidän pitää olla vaan sitten todella järkeviä siinä meidän pelaamisessa ja tunnistaa tilanteet hyvin, koska jos niitä tilanteita tämmöistä vastustajaa vastaan tunnistaa väärin ja tekee sillä lailla väärin ratkaisuja, niin kyllä siinä noutoja tulee. Että nämä europelit on nimenomaan semmoisia pelejä, että tässä kyllä rankastaa niistä virheistä aika kovalla kädellä. Oletko tai voitko paljastaa, minkälaisella formaatiolla huomenna lähdetään? Tällä kaudella KuPS on nähty vaihtelevasti tuossa perinteisessä 4-4-2 ryhmityksessä ja välillä sitten 4-3-3 taktiikalla, niin minkälaisella muodostelmalla sitten huomiseen peliin lähdetään? No meillä on kahden niin kuin muodon välillä, mitä ollaan tuossa pohdittu ja en mä sitten sen kummemmin lähde paljastaa, että totta kai molemmat formaatit on aika puolustavia, että se on ihan selvä, mutta kyllä meidän täytyy niin kuin lähteä myös sillä ajatuksella, että meidän pitää pystyä prässäämään välillä Kööpenhaminaa ja Kööpenhaminan toppareita ja välillä olemaan tiivisti muodossa, eli kyllä se 4-4-2 niin ei se hirveän kaukana ole, mutta niin kuin, että meillä on siinä pari vaihtoehtoa ja sitä vielä pohditaan, että mikä se on, mutta tärkeintä on se myös, että pystytään pelin sisällä reagoimaan. Että jos me tarvitaan jotakin muuta, niin se muodon pitää, tai pelaajien pitää olla sellaisia, että me pystytään se muutos sitten tekemään pelin aikana. Kun katsotaan puolustusta, joka on ollut varmasti rehellisesti sanottuna suurin ongelmakohta tällä kaudella joukkueessa, jonkun verran henkilökohtaiset virheet ovat menettäneet pisteitä ja ehkä sellainen ajoittainen epätasapaino kentällä, niin millä sitten tuohon huomiseen puolustustaisteluun saadaan sellainen stabiliteetti ja mitenkä puolustuksessa tullaan onnistumaan huomenna? No, kyllähän se on mennyt silleen alkukaudesta, että totta kai niitä henkilökohtaisia virheitä on tullut, mutta on myös se, että se on oikeastaan iso semmoinen akilleen kantapää ollut, että kun me ollaan hyökätty huonosti, niin me ollaan yleensä myös puolustettu huonosti. Että semmoinen meidän joukko on jotenkin hirveän herkkä siihen, että jos meillä ei ole oikea intensiteetti tai oikea semmoinen aktiivinen ote pelaamisessa, niin me passivoidutaan tosi helposti siinä omassa puolustuspelissä. Ja kyllä meidän pitää niin kuin tavallaan pystyä hyökkäämään laadukkaasti ja jos se hyökkääminen ei toimi, niin jos meidän muoto vaan on riittävän hyvä, niin siinä varmasti se tasapaino pysyy. Meillä ei oikeastaan niinkään ole tehty niin kuin sen takia, että me oltaisiin oltu tilanteita vastustajan saanut siitä, että me ollaan oltu huonossa tasapainossa, mutta me ollaan niin kuin jouduttu liikaa semmoisiin tilanteisiin, että pienikin virhe niistä se on yleensä johtanut niin kuin tietynlaiseen vastoinkäymiseen. Että siinä meidän pitää vaan, niin kuin, kun me saadaan parempi joukkuepeli, tai hyvä joukkuepeli toimimaan, niin kyllä sitten hyvässä joukkueessa niin virheitä saa tulla ja sitten koko joukko pystyy ne tavallaan korjaamaan tai kompensoimaan. Tässä oikeastaan viimeisen viikon aikana nyt pari uutta pelaajaa myöskin. Kuopioon on saapunut toppari Juho Pirttijoki ja kärkimies Lukas Rangel. Tullaanko heitä näkemään jo kenties Suomisessa avausottelussa? Tullaan näkemään ja molemmat on kokoonpanossa ja sitten nähdään, että onko he aloituksessa, niin huomenna ja totta kai molemmilla on semmoinen aika lyhyt totuttautumisaika, mutta sitten taas, että kun heidän pelipaikkansa on selvä, niin siihen pelipaikkaan liittyy tiettyjä juttuja ja molemmat on niin kuin, että Pirtti on kunnossa ja Rangelilla ei hän ole huonossa kunnossa, mutta hänellä on niin kuin semmoinen huono harjoituskuukausi takana, mikä sitten näkyi varsinkin tuossa alussa, kun hän tuli. Mutta kyllä hän on aika sähäkkä ja hänellä on niinku ominaisuuksia, joita meidän pitäisi oppia käyttämään. Hän on vähän erityylinen pelaaja tai erityylinen hyökkäjä, mitä meillä on tässä vähän aikaa ollut. Niin hänellä menee siihen totuttautumiseen jonkin verran aikaa, mutta kyllä mä uskon, että hänekin niinku, hän huomenna varmaan jossain vaiheessa yppää askeleen. Kaksi pelaajaa kärsinyt varsinkin näistä loukkaantumisesta paljon, Tabi Manga ja Ruben Gabriel, mutta miettävät ilmeisesti varsin lähellä pelikuntoa. Mikä on heidän rooli sitten tässä otteluparissa? No Tabi on lähellä, että Tabi pelasi ekat minuutit nyt KuFussa ja mä en usko, että häntä niin tässä huomisessa pelissä vielä nähdään kokoonpanossa, mutta sitten tulee täydet minuutit tuossa lauantain reservi KuFu-pelissä SJK:ta vastaan, niin siinä hän yrittää pelata koko matsiin ja sitten mahdollisesti toisessa osaottelussa hän on sitten mukana. Ja Rubenilla nyt ei ole tämä vamma, ei ole toipunut siihen kuntoon, että hän on huomenna selkeästi poissa ja on siinä, että ehtiikö tuohon toiseen osaotteluun. Mutta, ja jos hän siihenkin ehtisi, niin kuitenkin harjoitustausta on aika viimeiset kuukaudet aika olematon. Että voi olla, että keskittyminen on Veikkausliigassa hänen osalta. Jos annetaan sitten katsetta vähän vastustajan joukkueen mielenkiintoisista pelaajista,
siellä on, voi sanoa, että todella kovan luokan kavereita vastassa, mutta jos yksittäisiä pelaajia lähdetään ehkä nostamaan, ketkä ovat sitten nämä ratkaisupaikoissa, niin mitä nimiä Kööpenhaminan joukkueesta nousee? Siinä on aika monta, mitä voisi nostaa esille, mutta ehkä tämä uusi kärkipari, niin Kodro and Doje, niin tämä kaksikko, niin viimeisessä harjoitusottelussa Moskovaa vastaan oli hyvää tekemistä, ei uskoisi, että kaverit eivät pelannut yhdessä, että pelasi aika hyvin yhteen ja on fyysisesti aika kovia, pitkiä kavereita, juoksuvoimaisia, palollisesti aika hyviä ja meidän pitää heidän kanssa olla huolellinen. Ja totta kai siinä on keskikentällä on sitten niin paljon osaamista, mutta ehkä tuo kaksikko on se isoin, mutta niin tietysti siellä on sitten niin nämä laitapuolustajat, ehkä heidän niin kuin, jos ajatellaan tilastojakin, heidän paras pelaansa on tämä Ankersen, tämä oikea laitapuolustaja, joka nousee aika hanakasti tukemaan niitä hyökkäyksiä. Että hän on semmoinen, mikä tuommoista taustanousu pitää ehdottomasti huomioida. Mutta siellä on niinku laatua joka pelipaikalle ja on tehnyt paljon hankintoja ja niinku vahvistanut joukkuetta. Ja se niinku kuvaa hyvin näitä niinku tavallaan mittasuhteita, että heidän taitaa näiden uusien hankintojen arvo olla niinku yhtä paljon kuin meidän koko joukkueen arvo. Et siinä se, tämä David Goliat-asetelma niin kun tulee hyvin esille ja kaikki miettii, että kumpi me ollaan. Kiitos Onsu. Otetaan seuraavaksi sitten jutuille joukkuekapteeni Petteri Pennanen. Petteri, olet itse kulkenut tämän KuPSin junioripolun oikeastaan alusta loppuun saakka ja huomenna saat sitten kunnian johdattaa joukkueesi kapteerina tuonne keskuskentän estraadille. Miten iso juttu tämä on sitten itsellesi ja omalla pelaajaurallasi? No, on se aika spesiaali juttu, että ei noita ihan joka hetki ole tullut eteen, että varsinkin nyt ei ole Kuopiossa muutenkaan ollut europelejä ihan hetkeä ja sitten pääsee kapteenina menemään siihen nyt ja vielä tuommoinen vastustaja, niin kyllä se aika herkullinen niin kuin iltatulos. Niin, jos katsotaan omaa roolia ja sitten joukkueen kapteenina, niin minkälainen tietynlainen kapteenin rooli korostuu tällaisissa otteluissa? Joukkueet ei varmastikaan tarvitse ainakaan hirveästi sytytellä erikseen tuolla kopissa. No ei varmasti sytytellä tarvitse, enemmänkin varmaan se päinvastainen, että ei mene niin kuin yli tavallaan semmoinen ylilataamisen puolelle tai sitten semmoinen jännitys, että ei ole turha. Totta kai pitää olla vähän semmoista positiivista jännitystä ja semmoista, mutta ettei se mene yli. Että se on kuitenkin aika tärkeä huomenna, että me ollaan niin kuin hyvin kompakteja ja pystytään myös pallon kanssa tekemään asioita, että meidän pitää pystyä myös hallittamaan palloa, että ei pelkästään puolustamaan. Että tuommoisissa asioissa varmaan, että saadaan semmoinen tietynlainen rauhallisuus, oikeanlainen rauhallisuus siihen tekemiseen, niin se on aika tärkeä. Niin, varmasti jos katsotaan tämän kauden KuPSia, niin nuo vastahyökkäykset on tietyllä tavalla, ja myöskin viime kaudella olivat se joukkueen ehkä suurin vahvuus, ja oletettavissa varmasti on se, että huomenna nimenomaan nämä vastahyökkäykset tulevat olemaan se suurin ase sitten horjuttaa suurta ja mahtavaa Kööpenhaminaa, niin kuinka hyvänä koet sitten tietynlaisena lähtökohdan tähän huomisen otteluun? No joo, se on totta, että ollaan oltu niissä hyviä, että kun saadaan riistoja, on se sitten ylempänä kenttää tai vähän alempana, niin ollaan hyvin pystytty niistä niin kuin saamaan tilanteita aikaa, mutta vastaavasti se myös tarkoittaa sitä näissä peleissä, niin kuin sanoin jo äsken, että sitä palloa on myös pystyttävä hallitsemaan ja luomaan niin kuin sen kautta myös tilanteita, että jos me pelkästään lähdetään luottamaan siihen, että riistetään palloa ja isketään vastaan, niin voi tulla vaikea ilta, mutta totta kai se on hyvä asia, mihin pystytään niin kuin luottamaan, että kun saadaan riistoja, niin niissä ollaan vahvoja. Ja se on hyvä keino satuttaa tavallaan vastustajaa, että pääsee sitten riistojen jälkeen hyökkäämään niiden selustaan. Vaikka itselläsi ja omalla pelaajaurallasi välttämättä tuosta tekonurmesta nyt ei ihan niitä kaikkein kirkkaimpia muistoja aina liitykään, mutta varmasti voidaan sanoa, että tämä Kuopion keskuskentän tekonurmi alusta tulee myöskin antamaan aika selkeää kotikenttää tuo huomiselle. No joo, varmaan vähän sen, mutta mitä olen ymmärtänyt, niin Tanskassakin taitaa jotkut joukkueet pääsarjassa pelata tekonurmella. Toki se on tietysti kaikki tekonurmet on ihan vähän erilaisia, että tuokin on nyt pikkusen jo kulunut, niin totta kai se pieni edu antaa, että me reenataan siinä kumminkin koko ajan ja toivotaan, että myös yleisön puolelta saadaan hyvä etu siihen, että toivotaan huomenna, että se kenttä ainakin jollain tavalla edut meille.
Vaikka jos katsotaan nyt oikeastaan kokoonpanoja ja seurojen oikeastaan organisaatioita ja rahapuolta, niin Kööpenhamina nyt on varmasti aikalla kaikessa tietyllä tavalla Kuopion palloseuraa edellä, mutta jos lähdetään kaivamaan sitten sellaisia pieniä detaileja, missä ollaan parempia tai missä voidaan olla huomenna parempia kuin vastustaja sitten kenttätapahtumissa? Niin, no se on selkeä, että ei meitä maailmassa varmaan yksikään ihminen pidä ennakkosuosikkina tuossa parissa, että se on aika selkeä asetelma, mutta ja varmasti yksilötkin heillä on paremmat ja näin päin pois, mutta tämä on kumminkin joukkueen laji, että jos me onnistutaan joukkueena aivan täydellisesti niin pelaamaan joukkueena, niin kyllä se on niin kuin selkeästi se asia, missä niin kuin voi horjuttaa ihan ketään vaan, että se on kumminkin MM-kisoissa ja kaikkialla muuallakin nähty, että joukkueet, ketkä pelaa hyvin niin kuin yhteen, niin ei ne helppoja ole kenellekään. Että se on meidän ehdottomasti se tärkeä juttu, että me ei voida sillä asenteella lähteä, että yksilöt ratkaisee tuon niin kuin ihan sama miten pelataan. Että meille se niin kuin joukkueena tekeminen on ehdottomasti tärkeä asia. Ja se uskon, että se tulee olemaan hyvällä tasolla ja siihen mä uskon, että siinä voi olla selkeästi kielovastusta. Kuten tuli todettua, niin Veikkausliigassa on vähän vaikeampi jakso oli ja se on kenties nyt sitten selätetty, mutta mitenkään tärkeää tuo Inter-voitto oli henkisesti, mikä edellisessä matsissa otettiin? No totta kai se toi niin kuin paljon luottoa taas lisää, että saatiin varsinkin nollapelin pitkästä aikaa omissa ja puolustettiin hyvin, mutta totta kai tämä on ihan eri maailma sinällä, että Veikkausliigapeleissä kumminkin suunnilleen aina tietää, että mitä tulee vastaan, mutta nyt tietysti vähän niin kuin sen näkee oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun peli on alkanut, että minkälainen peli on tulossa, mutta kyllä se tietysti kiva oli voittaa ennen näitä pelejä, että tulisi sitä on kiistää, mutta en mä tiedä sitten. Toivotaan, että se näkyy huomenna jotenkin silleen, että ollaan saatu pikkusen taas yksi voitto alle ja otetaan huomenna seuraava. Juho Pirttijoki ja Lukas Rangen liittyivät nyt uusina miehinä KuPS-joukkueeseen. Minkälaisen vastaanotto on sitten kapteeniana tälle kaksikolle täällä Kuopiossa antanut? Eipä siinä mitään erikoista ole tarvinnut, että hyvin molemmat on päässyt joukkueeseen, että Lukaskin puhuu jonkun verran englantia, niin on helpottunut kommunikointia ja Pirtti tietysti suomalaisena jätkinä, niin ei mitään ongelmia, että hyviä jätkiä ja uskon, että tulevat auttamaan meitä paljon joukkoa. Jos vielä katsotaan huomista illan ottelua Kööpenhaminaa vastaan, niin minkälaisiin asioihin sitten KuPSin pelaamisessa kannattaa suuren yleisön kiinnittää huomiota? No varmasti siihen koko joukkueena tekemiseen, niin kuin oikeastaan kaikissa mitä tehdään. Että se on kaiken A ja O huomenna, että me ollaan nimenomaan joukkue, että se niin kuin pitää huokua. Ja totta kai meidän pakko niin kuin laittaa ihan kaikki, mitä niin kuin kropassa on ja sydämessä on peli. Että se, tulos ei tule sillä, että ollaan niin kuin puolivaloilla mukana, että uskon ja toivon kyllä, että niin kuin se näkyy katsomoihin asti, että huomenna niin kuin oikeasti joka jätkä on valmis laittamaan kaiken likoon niin kuin pajalle. Onko medialla kysymyksiä? Eikä tämä asti siinä. Kiitoksia miehet, herrasmiehet. Kiitos. Kiitos. Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi.